Raakaa realismia. Mies Alepasta tupakkaa. Neliminuuttinen masterpiece. Paitsi että jos tää venyttää 20 minuuttia, niin sit siitä tulee epokki. Alepasta kotiin. Ne voi hidastaa sen puheen siihen. Ranskalaiset. Terve! Nyt alkaa olemaan videot näyttelyyn valmiita. Valmiina näytettäväksi. Kauhean kankkunen vieläkin, vaikka kello on nyt varmaankin 9 tai jotain vastaavaa. Mä oon saanut tehtyä Baltian rautaa pari tuntia videomateriaalia, jota mä ajattelin näyttää tuolla vapaan taiteen tilassa torstaina ja sitten soittaa keikan siihen päälle. Nyt on kaikki muokattu sitten vähän isompaan kokoon ja vähän skarpannut kuvaa ja muuta vastaavaa, että tavallaan pystyy näyttämään isolta screeniltä. En tiedä minkälaiset näyttämismahdollisuudet tulla itse vapaan taiteen tilassa. Mä en muista yhtään, että onko sellaista jotain screeniä tai lakanaa, mihinkä pystyy projisoimaan. Sen näkee sit vasta torstaina, kun menee paikalle. Ja täytyy tehdä vielä ruokaa ja ostaa kaljaa vierailijoille. Mut muuten alkaa olemaan kaikki valmista. Tällaista on se nyt vähän hassua näyttää silleen jo omia vanhoja töitä, mutta kun periaatteessa noita ei niin näytetty missään muussa kuin ehkä jossain koulun seminaarissa tai jossain vastaavassa, niin jotenkin tuntuu tyhmältä jotenkin heittää romukoppaan koko 6 vuoden aikainen taidetyöskentely. Et jos nyt edes kerran näyttää jossain, niin sit siinä on se mun taiteelliset ansiot näytetty. Joo, tossa oli äsken alussa Kamera 5-niminen video, jossa mun ystävä Ville kävelee kotiin Alepasta. Katsotaan mitä muuta mulla täällä on tietokoneella näytettäväksi vielä. Löytyy mikäs täältä tulee? Ainakin 2 pimeä on. Tämmöstä mustavalkoista välkekuvaa. Hehe, tää onkin melkein 20 minuuttia. Hehe, no joo. Sitten löytyy musiikkivideo. Otetaan vähän parempi asento. Mä en jaksa itsekään istua. Olin eilen kuuntelemassa konemusiikkia ja vedin kunnon valkkarilärvärit tossa noin. Valkkarilärvit. Niin vähän tällainen heikko olo. Löytyy Datamoshausta ja Noise musiikkia. In HD-video. Tätäkään mä en oo missään meiningeissä näyttänyt, joten tulee ihan kiinnostava siitäkin. Tosta mä tykkään aika paljonkin oikeastaan. Siinä on jotenkin kivat värit ja ihan hyvät musiikit. Ja sitten mä näytän tän Nicely videon. Sen mä näytän siellä. Tää on kaikista lyhin video, oikeastaan vaan 2 minuuttia. Sitten on tämmösiä virtuaalisia vuoria ja tämmöstä pseudo-gamelan musiikkia. Sitten löytyy isän synttärit. Mä en tiedä näytäks mä tätä, mutta täytyy ehkä vähän leikata erilaiseksi nämä videot sitten. Tässä mä oon nurkassa. Sitten on tää
Tätäkään mä en oo koskaan missään taidejutussa näyttänyt. Tää on ihan mun lemppareitani. Tää kameran toi virkistys. Tää ei enää noita frameja tossa välissä. Hehe. Hauskaa. Näkyy vaan, että tää vilkkuu vaan, mutta tässä on oikeesti tämmönen 3D-juttu meneillään tässä hommassa. Sitten mä en oo myöskään mulla tämmönen vappuvideo, mistä mä tykkään aika paljon, niin tämän mun täytyy vielä leikata muotoa ja laittaa musiikit, mutta tää on ihan mun lemppareita. Tämänkin mä ajattelin näyttää. Sitten mulla jotain kävelyvideoita. Ja sit mä varmaankin näytän mun näyttelyn avajaisista. Tai oikeastaan ei avajaisista, vaan jokut bileistä videopätkän. Ja siitä tapahtumasta. Vähän kun mä siinä jossain vaiheessa tein niitä YouTube-videoita mun elämästäni. Mä olin tubettaja. Kuinka monta päivää mä olin? Kuinka monta päivää? Joku saa kertoa mulle myöhemmin. Mä en pysty enää tarkistamaan, koska mä oon tuhonnut ne kaikki videot, paitsi ton yhden bile-videon. Niin sit mä näytän sen. Ja sit varmaankin soitan sitä mun dröönimusiikkia, vaikka oikeesti mulla on semmonen toinen projekti, mä oon tehnyt semmoista harsh noisea. Mut mä en oikein uskalla vielä sitä esittää. Se ei oo ihan niinku vielä tiimiskondiksessa se projekti, niin soitan vähän jotain hempeämpää. Plus, että se voi vähän pelottaa ihmisiä myös se musiikki, niin mä en oikein tiedä, että onko se nyt sitten tuossa kontekstissa ihan jees. Mut siis tosiaan torstaina vapaan taiteen tilassa 7 eteenpäin remaster-näyttely. Mä jatkan nyt tätä lauantaista krapulointia vielä tässä vielä parisen tuntia. Yritän nukahtaa ja alan sykkiä sit huomenna jotain vielä tonne näyttelyyn. Semmosta.